Hello ystävät. Täällä sitä taas mennään. Ja näin ne suunnitelmat muuttuu. On musta kyse. Ei mikään uusi juttu. Mikkiä toimitusaikaa venähtänyt. Tulee vasta yli huomenna. Oli ilmeisesti niin onnistunut kampanja, että on vähän viivästynyt sitten. Ja venynyt. Mutta tällä viikolla on ollut niin jäätävän hyvät kelit, että tässä on tullut pyörittyä pitkin lähimettiä ja muita alueita kuvailemassa editointia varten tai editoinnin harjoittelua varten materiaalia. Kun kävi jo niin ohkaiseksi valikoimat, eikä niitä samoja jaksa ihan hirveän monta oikeastaan. Tällä kertaa ei ole myöskään minkäännäköistä runkotekstiä, elikkä saattaa mennä vähän höpöttelyksi, mutta eipä se mitään. Sitä on tulevissakin jaksoissa luvassa. Tässä mun piti sanoa. No, ei mulla mitään suunnitelmia ollut, mutta joka tapauksessa sain tuossa aamulla sitten aamukahvin yhteydessä semmoinen ajatuksen, että voinhan mä teille kertoa välikuulumisia. Totuttelen sitten samalla tässä kamera eessä oletin se. Tää ei ole ihan meikäläisen juttu. Ei ainakaan vielä. Mut jos tää tästä. Tosiaankin niin tyttären kanssa laitettiin mulle TikTok-tili pystyyn ja joulukuussa löytyy samalla nimellä, jos kiinnostaa käydä vilkuilemassa. Totesin, että se on tuohon editointiharjoitteluun ihan jees alusta. No, voi semmosia lyhkäisempiä pätkiä tehdä. Ja kyllä siinä editoinnissa on työmaata opettelun suhteen. Ja niin se on tän kamerankin kanssa. Linssin valo, sietokykyä sun muuta joutuu hakemaan ja etsiä, mutta ne tulee sitten tossa tehdessä. Ja niin editointiin onneksi on löytynyt todella paljon hyviä opastusvideoita YouTubesta. Aha, olen tuossa opetellut sitä muutenkin käyttää kyllä meikäläisen juttuja. Ja niin semmosia. Katsotaan mitä tästä tänään tulee. Jatketaan. Joku viisaampi partasuu pelotteessa
ohjelmassa kuin Pillaripäiväkirja joskus sanoi, että kannattaa mennä sinne vaikka lähimetsään. Sieltäkin löytyy upeita paikkoja. Ja ihan oikeassa oli. Niin niitä löytyy täällä pääkaupunkiseudullakin. Täällä on nyt sitten tällä viikolla tullut pyörittyä katselemassa ja kuvailemassa. Niin kyllähän tää nyt kieltämättä ittenikin yllätti. Toki valo alkaa olemaan tuossa iltapäivästä jo niin paljon, että nää on tehtävä sitten aamusta. Pakkasta on 19, kello on about puoli 10. Eikä oo pahemmin ruuhkaa. Kesäksikin on jo aika paljon kavereiden kanssa suunniteltuna. Mutta niistä sitten vähän myöhemmin niin pysyy teilläkin pieni jännitys tässä. Tai ainakin itellä. Mutta niin yllättävän hyvin on startannut juna käyntiin. Että nyt tossa tuli sairasteltua yksi flunssa. Oli niin paha. Et niin nyt on hikireenit ja muut raskaammat hetkeksi aikaa jätetty väliin, niin nyt sitten ehtii reenailla näitä, mikä on kuitenkin jossain vaiheessa, jos tänne jaksoja meinaa YouTubeen laittaa. Aika ei oo käynyt ainakaan pitkäksi. Ja tosiaankin niin paljon YouTubesta löytyy kaikki hienoja opastusvideoita ja muita, että niin
Siinä itselläkin alkanut tulee kaiken näköisiä ideoita, että on pakko kokeilla. Ja miten pystyisiköhän itse tommoseen. Ja no kyllähän niitä välillä hakkaa päätä seinään, mutta kyllä he rupee sitten sujuu jollain tapaa. Niin saapahan sitten jotain kivoja ylläreitäkin tonne jaksoihin. Ja kyllä niitä raaka-versioita voi käydä katsomassa. Tai raaka ja raaka, mutta ei kuitenkaan loppuun asti hiottu. Ja voi käydä katsoa tosiaan siellä TikTokissa. Kun samalla nimellä löytyy. Varmaan mainittiin jo tuossa aikaisemmin, mutta tää on tätä. Mut hei, sen enempiä katsellaan välillä maisemia. Sen verran makea paikka taas auringonpaisteessa, että pitää pistää evästä. Mä otin ihan pressopannun mukaan. Ei tänne itse katsoa. Oliko jollekin yllätyksen? Se on ihan ehtaa maitoa, vaikka onkin taskumallissa ja viikonloppu. Kyllä oli hyvä idea. Suosittelen. Taas noin näpät ylös. Sen verran hyvin täällä tarkenee.
roskia ja mitään muutahan me ei tänne luontoon jätetä. Ne on kuitenkin kevyempiä viedä takaisin kotiin, mitä on tänne tullessa. Kiitos. No niin, nyt on eväät syöty ja saadaan vähän aurinkoisempaa paikkaa. Niin kuin aikaisemmin lupasinkin teille, niin kerron pikkasen noista varmemmista tai varmistuneista kesän retkistä, mitä tulevan pitää. Nämä on siis kavereiden kanssa ja tyttären kanssa ja ne on sen takia etukäteen sovittu ja ajankohta sit selviää ensi talvena viimeistään, kun eri toinen. Hossaan tuli varattua viikoksi mökki. Sinne lähdetään maastopyöräreittejä kattelee. Ehkä myöskin vuokrataan kanoottia tai venettä. Katsotaan minkälaista keliä pitää ja minkälaisella aikataululla siellä kolutaan. Voi olla, että käydään vähän patikoimassakin. Tää retki tehdään hyvän kaverin kanssa. Tai no, hyviä kavereitahan ne kaikki on, kenen kanssa käydään, mutta kuitenkin. Pikkupässin reitti. Se meinattiin yhden kaverin kanssa tehdä silleen, että mennään junalla Hyvinkäälle ja sitten Hyvinkäältä sitä pikkupässin reittiä pitkin Karkkilaan. Ja tää on sitten sähköavusteisilla. Katsotaan sitten, että käytetäänkö sitä sähköavustusta vai vedetäänkö pelkällä kauralla, mutta ettei sitten tule mitään yllätyksiä. Mennään Karkkilaan. Sen enempi ei ole suunniteltu. Todennäköisesti tullaan samaa reittiä takaisin ja junalla sitten taas takas Hyvinkäältä. Katsotaan. Ei ruveta liian tarkkaan suunnittelemaan. Lähtee pian se hauskuus tekemisestä. Ja pitää teilläkin yllätyksiä. Ja tyttären kanssa lähdetään ainakin Komion kansallispuistoon käymään. Semmonen reitti päiväpatikalle ollaan katsottu, että pitäisi olla tosi monipuolista maastoa. Ja kävihän mä siellä molemmilla pyörilläkin viime kesänä pyörähtelemässä muutamaan kertaa. Ei nyt kuitenkaan säät eikä muut suosintu, niin jääpä sitten vielä sinnekin vähän hampaankoloa. Ja mukavahan se aina tyttären kanssa on lähteä. Silloin kun se suostuu isän juttuja kuuntelemaan. Tammelan suunnalla varmaan tullaan tyttären kanssa pyörähtää vielä kerran toisenkin. Käytiin viime syksynä Torronsuon kansallispuistossa ja oli kyllä makeen näköistä sielläkin. Ja on sitä pari kuvaakin siihen laitettu ensimmäiseen jaksoon oheen. Liesjärven kansallispuistossa tuli käytyä silloin fillarin kanssa. Saattaapa olla, että sielläkin piivahdetaan jossain. Sipoonkorven kansallispuistoon on tarkoitus tyttären kanssa mennä taas tekemään päiväretkiä. Katsotaan sitten kesän mittaan, että millä reiteillä käydään patikoimassa. Mutta sieltäkin tulee matskuu sitten. Ja pari kaverinkin kanssa ollaan sovittu, että lähdetään pyöräilemään Sipoonkorven kansallispuistoon. Vähän makkaraa paistaa ja muuten vaan päivää viettää. Ne, mitä mä teen yksi, ne tulee todennäköisesti aika lyhkäisellä aikataululla suunniteltua tai jää suunnittelematta. Eipä sitä tämän päivästäkään tullut hirveästi ihmeteltyä. Katsotaan mitä editointipöydän jälkeen on kaurisittu kasaa. Mutta siinäpä nyt pääpiirteittäin. Ai niin. Joka kesän pakollinen retki
pakollinen retki lapsuuden maisemiin Tervakoskelle. Se on nyt tullut vaihdettua junasta polkupyörään ja kyllä se tulee ensi kesänäkin tehtyä. Sen verran voin kertoa itekseni tekevistä reissuista. Tietysti lapsuuden kotiin isälle. Ja täytyyhän siellä käydä verestään vanhoja ja pyöräilemässä niitä pyöräilyreittejä, mitä lapsuuden parhaan kaverin kanssa, Sampan kanssa kierrettiin. Ja siinä samalla sitten käydä vähän vilkuilemaan muutakin. Katsotaan mitä keksitään. Ei muuta kuin jatketaan tätä matkaa. On nää puut kyllä vielä komeen näköisiä. Vaikka torstaina tuuli pudotti noita lumia jo jonnin verran. Viime kesän retkien jäljiltä varmasti sinne armeijan aikojen maisemiin tulee taas pyöräiltyä kerran tai kaksi, jos pääsis tekemään retken. Ja ne Loppiräyskälä, Tammela alueen maastot vaan niin makeita oli. Tietysti kun ottaa huomioon vielä tässä suu lähellä, niin mikäs sinne on lähteä. Ja osa matkasta pääsee joka tapauksessa junalla tarvittaessa. Tämmönen eväsretki tällä kertaa. Katsotaan mitä seuraavaksi tulee. Eipä näitä muutenkaan tuu liian kanssa suunniteltua silloin kun yksin lähtee. Ja sehän näistä mielenkiintoisia tekee. Lähtee toteuttaa silloin kun semmonen on fiilis. Ja eipähän tuu käsikirjoitettu. Niin lopputuloskin on sit usein tämmöstä. Mut hei, kiitos kun jaksoit katsella tänne asti. Toivottavasti nähdään taas. Ja jos tämmöiset jutut kiinnostaa, niin pistä ihmeessä Ari Retket-kanavat YouTubesta tilaukseen. Ensi kertaa. Se on moro. Kato perhana, jolla on jäänyt kamerat. Terve! Ari, auringon nousun ratsastaja. Aha, pääsin vielä ylös.
katsellaan sitten kesän mittaan, että mitä reissuja ja mitä reittejä käydään pyörimässä. Böö. Nyt ei ole kyllä minkäännäköisiä aikatauluja, mutta todennäköisesti taas jo ennen ensi talvea jotain saadaan purkitettua. Jos tämmöiset touhut kiinnostaa, niin pistä ihmeessä Arin kanavat.